Simo, missä nää on? Simo! Minä olen nukkumassa oli. Jaa. Kun Jotti Viisa on sanonut, että nuori mies kun nukkuu, niin se on sama kuin pistäisi rahaa pankkiin. Jaa, no näin se on. Näin on. Mutta tervetuloa vaan nyt seuraamaan taas Jylppi ja Simo Showta. Joo. Ja... Tervetuloa minunkin puolesta. Niin, mitä meillä on tänään ohjelmassa? Meilläkö? No, Yritettekö kertoa vitsi? yritet. Kyllä. Kyllä. No niin, ei, tunnetko muuten täältä ketään Niskasta? Niskasta, otahan. En minä kyllä tunne ketään oikein Niskasta. Hyvä, että puolet tunne edes Nuomasta. No niin, nimenomaan. Jaa, sulla on kiva pipo. Saanut pöliä, kuvastaako sinua ihmisenä? Kyllä. Tottahan minä sen laittanut pian. Joo, se sopisi yhtään hyvin. Kyllä. Tiedätkö Ylippi mitä? No. Mitä voisi sanoa käyttämälle ja jalattomalle ruotsalaisluonnille? En tiedä. Kivat tissit. Kyllä. No entäs tämä poikamies, kun se sopesi baaritiskillä, että neidolle siinä, että kaipaatko hyvää seuraa. Neito vastasi, että en. Niin se mies sanoi, että no lähde sitten minun mukaan. Se on kyllä ollut. Kyllä. Oli tässä kerran, niin oli Alkostani punaviiniä ehtimässä ja myyjä sitten tuli siihen paikalle ja kysyi, että juotteko viiniä lampaan kanssa? Ja minä vastasin, että ei kuin ystäviin. Kyllä. Mitä turkulainen sanoi, kun kysyttiin paljonko kello? Se sanoi, että ei nyt vai. Niin. Kyllä. Tiedätkö sä, mitä eroa Marko Bjurströmille ja Puliukolle? En tiedä. No, Puliukko yleensä viettää aikaa sillä alla, mutta Marko sillan päällä. Kyllä. Tähän loppuun arvotus, voisiko tähän? Me vois laittaa se, kun viime jaksossakin meillä oli se arvotus siihen loppuun, että laitetaanpas tämän jakson arvotus, että... Niin karvo. Eiku arvo. Niin kyllä. Ja Linkko laita niitä kirjaimia siihen. Joo, kyllä. Niin, elikkä kenet roomalaiset ristiinnaulittivat silloin vajaa 2000 vuotta sitten? Oliko se Jeesuksen, Puusuksen vai Lumilaura? Siinäpä mietittävältä. Kyllä. Siinä voitte miettiä pienissä päissä, että... Ja niin kyllä. Ja seuraavassa jaksossa niin meillä otetaan puhelu ulkomaailmaa ja ruoka-aiheisia juttuja. Kalakeittoa keitetään. Jos ei tehdä, niin ainakin neuvotaan, miten kannattaa tehdä. Tehdään sitä. Niin kyllä. Ensin onkia kalat. Sitten vasta kuoria. Kyllä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. No niin, se on moro. Hei hei.